Olen Kelil Gort, System Support Specialist Fastems Oy:llä. Fastemsin järjestelmät on tämmöitä älykkäitä tuotantojärjestelmiä. Meidän automaatiolla asiakas pystyy tuottamaan vuorokauden ympäri ilman, että siellä on henkilökuntaa koko aikaa paikalla. Fastemsin laitteissa niin äly on siinä softassa ja Fastemsin tuotteilla, kun on työstetty metallia, niin suurin osa menee kulkuvälineisiin, eli autojen osia, autojen moottoreita, lentokoneen osia, turbiinin osia tehdään meidän järjestelmillä. Olen System Support Specialist ja mun hommana on olla teknisessä tuessa, auttaa asiakkaita, kun heidän järjestelmiin tulee ongelma. Ja asiakas ottaa meihin yhteyttä, me otetaan etäyhteys tietokoneella, eli avataan asiakkaan järjestelmään sijaan PC toisessa päässä, niin me saadaan netin kautta yhteys ja lähdetään tutkimaan, että mikä on mahdollisesti vikana. Automaatiotekniikka on niin laaja ala, että jos sä oot kiinnostunut PC:istä, niin siinä on myös sille puolelle, jos on sähköä, niin on myös siitä konetekniikankin puolella ja automaatiossa on paljon yhteistä. Automaatiolla saa korvattua hyvin raskaan manuaalisen työn, jos on yksinkertainen työ, niin arki päiväisiä, mitä tulee vastaan, niin on julkisessa rakennuksessa, niin valot toimii automaattisesti, kaupan kassa. Sitten on isot tehtaat, missä saattaa toimia koko järjestelmä. Automaatioalasta opin aika nopeasti sen, että kuinka laaja tämä todellisuudessa on, kuinka paljon erilaisia suuntautumisvaihtoehtoja. Aika paljon itsestä kiinni, että mitä haluaa loppujen lopuksi tehdä. Että se on niin kiva, että voi vielä vaikuttaa siihen, että mitä pääsee loppujen lopuksi sitten tekemään työkseen.